Jaa, ja tervetuloa TLDR Deepin pariin. Tässä sarjassa käsittelen viikoittain yhden teidän valitsemanne aiheen. Ja no, ihan ensimmäisenä täytyy kiittää aihetta äänestäneitä, koska tästä ei ole mitenkään liikaa kerrottavaa, mikä tarkoittaa vähemmän töitä minulle. Aiheena nyt kuitenkin on pastafarianismi, lentävä spagettihirviö, FSM. Ymmärtääkseen paremmin pastafarianismin, on hyvä tietää analogia Russellin teekannu. Uskonnoista keskustellessa usein tulee esiin lause, mutta et voi todistaa, ettei sitä ole. Ja siinä kohtaa saadaan teekannu kuvioihin. Kerron nyt teille, että aurinkoa kiertää ympäri niin pieni teekannu, ettei sitä voi havaita. Ette ehkä usko minua, mutta ettepä voi todistaa vääräksikään. Kuitenkin, jos täällä oltais lapsesta asti opetettu kirkossa ja kuultettu, että kyllä, sellainen kannu siellä kiertää, niin sen epäileminen olisi suorastaan poikkeavaa. Alatteko jo ymmärtämään, mitä tässä ajetaan takaa? Todistustaakka on aina sillä, joka väitteen esittää. Mitäs se lentävä spagettihirviö sitten? Aika pitkälti monimutkaisempi ja nykypäiväisempi versio Russellin teekannusta. Kyseessä on siis tosiaan uskonto. Jep, niinku oikea uskonto, jossa jengi uskoo lentävän spagettihirviön ja kertoo, että heihin on koskenut hänen nuudellinen ulokkeensa. Hirviön sanomaa saa toki levittää muillekin, mutta mielenkiintoisena sääntönä pitäneen mainita, että se pitäisi tehdä täydellisessä merirosvon asussa. Merirosvoilla on muutenkin pastafarianismissa aika iso rooli. Koko homma pisti liikkeelle Bobby Henderson vuonna 2005, kun hän ei ottanut hyvällä sitä, että Kansasissa hyväksyttiin älykäs suunnittelu opetusaineeksi evoluution rinnalle. Ja älykäs suunnittelu meinaa sitä, että no, se on pseudo, eli näennäistieteellinen näkemys, jonka mukaan tietyt kaikkeuden ja elollisten olentojen ominaisuudet on selitettävissä älyllisellä syyllä, eikä esim. Luonnon valinnalla. No niin. Tämä siis pähkinänkuoressa tarkoittaa, että on pakko olla joku luoja, joku, joka on älyllisesti suunnitellut tämän kaiken. Nyt pitää kyllä ihan oma kommentti heittää. Ootteko koskaan esim. Juonut isoa lasia vettä ja sen jälkeen haukannut happea? Ai no, miksi? Miksi te haukkaatte happea? Koska te ette voi hengittää juonessanne! On ihan saatanan älykästä suunnittelua! Bobby kuitenkin vastusti tätä ja meinasi, että jos älykäs suunnittelu isketään kouluihin opetettavaksi, niin sitten pitää iskeä pastafarianismikin. Hän lähetti julkisen kirjeen Kansasin opetuslautakunnalle, jossa kertoi toiveensa ja painotti, että mikäli hirviöstä ei opetettaisi kouluissa, heidän täytyisi ryhtyä oikeustoimiin. No, internet tietysti huomasi tämän omituisen kirjeen ja hommahan meni viraaliksi. Henderson sai vuoden sisällä yli 60 000 kirjettä koskien FSM:ää samalla, kun hänen nettisivunsa keräsi 10 miljoonia klikkejä. Ei ole mitenkään uutta, että kun homma menee viraaliksi, niin jotain saadaan aikaankin. Pikkuhiljaa FSM vakiinnutti paikkansa symbolina älykkään suunnittelun opettamisen vastustamiselle, pikkusanahirviö, ja pyörät saatiin pyörimään. Pastafarismi on saatu jo kahdessa maassa laillisesti tunnustetuksi uskonnoksi. Hollanti ja Uusi-Seelanti on nämä aikamme edelläkävijät, ja kyllä, näissä maissa saa mennä naimisiin hänen silmiensä alla. Lentävä spagettihirviö ei myöskään katso sukupuolta, että sellaisesta ei tarvitse huolestua. Siis, onko tää kaikki niinku vitsi? No, tutkailin FSM-sivuja ja siellä sanotaan, että ei. Ei ole vitsi. Kaikki jäsenet eivät välttämättä usko ihan kirjaimellisesti tuohon hirviöön, mutta niitäkin jäseniä kuulemma löytyy. Kyseessä ei myöskään ole ateistiklubi, vaikka useat mukaan liittyvät ovatkin ateisteja tai agnostikkoja. Pohjimmiltaan pastafarismi on siis vastalause sille, että kouluissa opetetaan älykästä suunnittelua evoluution ohella. Jenkkien oikeus tosin ilmoitti, että kyseessä on satiirinen parodiauskonto, eikä näin ollen antanut erityisoikeuksia. Nico Alm huomasi, että niiden valtio antaa pitää esimerkiksi ajokorttikuvissa päähinettä, mikäli sitä pidetään uskonnollisista syistä. Arvaatteko jo, mitä tää mestari teki? No, tappeli 3 vuotta, että sai ottaa kuvan ajokorttiinsa pitäen pastasiivilää päässään. Pastasiivilää! Loppujen lopuksi Nico sai tahtonsa läpi vuonna 2011 ja sen jälkeen vastaava on näkynyt useamminkin.
Esimerkkinä henkkarit, joissa saksalaisia käyttää merirosvoliinaa päässään, ja tapaus, jossa New Yorkilaispoliitikko vannoi valan pastasiivillä päässä. Löytyykö tälle uskonnolle omaa raamattua? No totta kai! Oliks toi edes vakava kysymys? Kirja on nimeltään The Gospel of the Flying Spaghetti Monster. Kyseisestä teosta on Hendersonin mukaan myyty yli 100 000 kappaletta ja no, se käsittelee pastafarianismia. Ootteko se ihan myytyjä? No, odottakaas, kun mä kerron vähän näistä uskomuksista vielä tähän loppuun. Lentävä spagettihirviö on luonut kaikkeuden, tietenkin. Valitettavasti hänen nuudelinen korkeutensa oli kovassa humalassa luontityötä tehdessään, ja tästä johtuu, ettei tää paikka ole ihan täydellinen. Itse luomisen hän aloitti vuorista, puista ja kääpiöistä, eikä unohtanut luoda myös todisteita evoluutiosta. Kyllä, vaikka maapallo onkin uskonnon mukaan vain tuhansia vuosia vanha, FSM on jättänyt meille todisteita evoluutiosta. Testataksemme uskoamme. Alkuperäiset pastafarit oli ehkä vähän yllättäen merirosvot. Enkä nyt puhu niistä nykyajan AK-47 kädessä heiluvista pelleistä, vaan vanhan ajan kunnon piraateista. Heitä kuvaillaan taivaallisina olentoina ja pastafarit uskoo, että he eivät olleet mitään varkaita, vaan rauhaa rakastavia tutkimusmatkailijoita ja hyvän sanan saattajia. Piraatit, tai pikemminkin niiden katoaminen, on myös aiheuttanut ilmaston lämpenemisen. Eli kun ilmastonmuutosgraafi menee ylös ja merirosvojen määrägraafi menee alas, niin se todistaa, että merirosvokato aiheutti ilmastonmuutoksen. Tämähän on siis vittuilua joillekin uskonnolliselle ryhmille, jotka esittää, että nykyajan lisääntyneet sodat ja muut ongelmat johtuisivat siitä, että heidän jumalansa kannatus on laskenut. Ja niin, unohdinko sanoa, että taivaassa on strippareita ja jo kulttimainetta saanut olut tuli vuori. Helvetti taas on samankaltainen taivan kanssa. Tosin strippareilla on sukupuolitauteja sekä kalja on lämmintä. Pastafaristeille perjantai on muuten myös uskonnollinen pyhäpäivä. Silloin kun muut uskonnot viettää joulua, hanukkaa tai kwanzaa, pastafaristeilla on juhlapäivä. Juhlapäivälle ei ole sen tarkempaa määritelmää, ja niitä saa viettää ihan sillä tavalla kuin itse haluaa. Kuulostaa aika maukkaalta, etten sanois. Joo, siinä oli tämän viikon TLDR Deep vähän tämmöisestä hassummasta aiheesta, mutta jommalla tavalla ihan tärkeästä kyllä. Muistakaa äänestellä sitä ensi viikon aihetta tonne kommentteihin. Please, antakaa tämmösiä positiivisia aiheita, näistä on tosi mukava tehdä. Ja jos diikkaatte tällaisesta sisällöstä tai mun naamasta, niin tilatkaa kanava. Niin, ja perjantaina ei valitettavasti tuu TLDR, koska olen silloin vapaalla. Että palataan senkin tiimalta ensi viikolla. Yes.